Mä oon Milla Rynty, värityyli- ja imagokonsultti, style maker ja image maker. Imagokoulun tavoitteena auttaa asiakkaita korostamaan omaa persoonallisuutta ja sitä kautta löytää oma tyyliä. Seminaareja, kursseja, muotitapahtumia, kulttuurikeskus Kaisassa. Tervetuloa kaikki! Aito imago vai tekoimago? Aito imago on aito minä. Imagokoulu on kauneus- ja muotialan uusi brändi. Uusi imagopalvelu varpasta hiuksiin. Ensivaikutelman syntymisessä ulkonäön merkitys on yli 50%. Varmuus omasta ulkonäöstä antaa hyvää oloa. Tärkeää tuoda esille omaa sisäinen persoonallisuutensa ja korostaa sen hyviä puolia. Imagokoulun tavoitteena auttaa pohtimaan ihmisten omaa sisäistä imagoa ja löytää sitä kautta sopivaa